niin, seuraava video sitten. Tämä on vähän mukavampi video. Eilen oli vähän raskaampi aihe ja tänään nyt on tuossa muutettiin semmoiseen vanhaan kartanoon ja siinä on kasvimaa ja sitten meinattiin laittaa jotain kasvamaan ja täällä on tämmönen kylvöaikataulu, mitä katsoa, mitä kaikki sinne laittaa. Viime vuonna mä laitoin 6 perunaa. Laittaisiko tänä vuonna 10 perunaa sitten kasvamaan? Ei vaan. Laitetaan muutama penkki, pari penkkiä varmaan perunaa ja me hirveästi tarvita. Ja punajuuri on meidän tämmönen herkkujuures ja lanttunauris. Sitten tietysti yrtti. Rosmarini meillä onkin jo monivuotinen. Se on ollut tämmöisessä kasvatusaltaassa, mikä otettiin edellisestä talosta mukaan. Ja se istutetaan, se on monivuotinen. Tinniammi, rosmarini, tilli, persili ja mitäs sillä muita oli. Yrttejä paljon. Ne on, niitä mä käytän ruoan valmistuksessa paljon ja sitten kaali. Mä en ole oikeastaan koskaan onnistunut kasvattaa kaalia. Niin nyt mä ajattelin, että mä esikasvatan kaalit, ainakin keräkaali ja sitten parsakaali. Sipulit tietysti. Valkosipulia ei varmaan enää pysty laittamaan. Mun käsityksen mukaan se pitäisi laittaa syksyllä kasvamaan. Katsotaan sitten vuoden päästä valkosipulia, mutta sipulit ja kaaleja erilaisia, jos laittaisi. Sitten vähän ehkä papuja kokeillaan siihen. Sitten mitäs muuta juureksia, porkkanalanttu, nauris, punajuuri. Siinäpä ne taitaa olla sitten. Ei tomaattia, niin ei jättikurpitsa. Se on ihan ehdoton. Ei sillä oikeastaan mitään tee, mutta on se niin kauniin näköinen, että on semmoinen järjetön. Mä oon onnistunut kasvattaa lähelle tommonen kottikärryn kokoiseen, että on kaunis katsella sitä. Mun mielestä se on hieno kasvi. Ja sitten kesäkurpitsa, sitä mä laitan kyllä kanssa. Ja sipulit tulikin varmaan mainittua. Tässä samalla tämä on Mustialan puutarha, tämmönen kylvökausikalenteri, tätä selailen tässä näin. Sitten salatteja tietysti laittelen. Retisiä en laita muuta. Mä en oikein tykkää siitä. Mutta semmosia saa nähdä sitten. Katsotaan keväällä sitten. Varmaan nyt tänään me ei ole kauppaa ostamaan muuta ja istutusruukkuja meillä on ja siemenet tietysti pitää ostaa. Ja katsotaan, tuossa on lähellä Ideaparkissa Lempäälässä niin Tokmanni ja Puuilo, mitä niistä löytyy, ja Rustakin on siellä. En tiedä, onko teillä tietoa, että onko niillä siemenillä paljon eroa, että onko ne jostain puutarhaliikkeestä vähän kalliimmalla vai jostain tämmöistä halpakaupasta, tai en tiedä, onko ne halpakauppoja, mutta tämmöinen mielletään halpakaupaksi Puuilo ja Tokmanni. Onko niissä oleellista eroa? Laittakaa kommentteja. Ja mitä myös itse ja mitä meidän kannattaisi kasvattaa. Tämmönen saavihiesumaa, että aika hyvän tuntuinen maa, mutta ei ole vielä tietysti kokemusta siitä. Niin katsotaan. Seurataan jännällä. Syksyllä viimeistään tiedetään, mitä sieltä on noussut. Moikka, ottakaahan tiliseurantaa.